30. 30. U restoranu 2. Ravintolassa 2. Sok od jabuke, molim. Appelsiinimehu, kiitos. Limunadu, molim. Limsa, kiitos. Sok od rajčice, molim. Tomaattimehu, kiitos. Ja bih rado čašu crnog vina. Haluaisin lasin punaviinia. Ja bih rado čašu bijelog vina. Haluaisin lasin valkoviinia. Ja bih rado bocu pjenušca. Haluaisin pullon kuohuviinia. Voliš li ribu? Pidätkö kalasta? Voliš li govedinu? Pidätkö naudanlihasta? Voliš li svinjetinu? Pidätkö sijanlihasta? Htjela bih nešto bez mesa. Haluaisin jotain ilman lihaa. Htjela bih platu sa povrćem. Haluaisin kasvisvaihtoehdon. Htjela bih nešto što ne traje dugo. Haluaisin jotain, mikä ei kestä kauan. Želite li to s rižom? Haluaisitteko sen riisin kanssa? Želite li to s tjesteninom? Haluaisitteko sen pastan kanssa? Želite li to s krumpirom? Haluaisitteko sen perunoiden kanssa? To mi nije ukusno. Tämä ei maistu minulle. Jelo je hladno. Ruoka on kylmää. To ja nisam naručio. Naručila. En tilannut tätä.